tämän iltapäiväosuuden ensimmäinen alustaja on varmaan useimmille tuttu. Dosentti Tampereelta, Pekka Enttonen. Ja hän arvioi nyt tätä varmasti viime aikojen tämmöistä kuuminta aihetta, tätä tiedonhallintalakia ja sen valmistelua, johon nyt sitten viime viikolla saatiin, oliko se viime viikolla, niin saatiin uusia käänteitä ja ehkä siitäkin sitten kuullaan ja monia askarruttaa varmaan, että mitä tämä nyt sitten kaikki oikein merkitsee. Eli tervetuloa. Joo, mukava nähdä täällä näin paljon kuulijoita, mutta tiedän kyllä, että tämä ajattelusten seminaari on aina ollut suosittu. Joo, minulla on tarkoitus puhua tosiaan tiedonhallintalaista ja tämähän on sillä tavalla vaikea maali osua ja kuvata, koska se vaihtuu koko ajan. Että mä olen sitä yhden kerran jo tehnyt esityksen työryhmän raportin perusteella, joka ei sitten toteutunut. Sitten mä olen puhunut siitä tiedonhallintalaki ehdotuksen perusteella. Ja niin kuin tässä puheenjohtaja sanoi, niin sekään ei myöskään toteudu. Joten jos kysytään, että nyt kun arkistointi on jäämässä pois tästä tiedonhallintalaista, että millaista se on nyt uuden tiedonhallintalain aikana, niin voisi tietysti sanoa, että sehän on ihan samanlaista kuin aikaisemminkin. Eli tässä ei ole mitään aiheuttaa mitään esitykseen, esitys on päättynyt, kysytään seuraavaan puhujaan. Mutta mä uskoisin, että faktisesti tämä ei ihan pidä paikkaansa, tämä lakihan ilmeisesti tullaan toteuttamaan kuitenkin jollain hieman tuntemattomalla sisällöllä, koska olen kuullut, että sitä ei lausuntokierrosta tulisi tulossa, ennen kuin se hyväksytään, sitä en tiedä, onko näin. Mutta nähtävästi se kuitenkin toteutuu, ja sehän tietysti antaa raamit sitten arkistolain uudistukselle, joka tulee seuraavaksi. Joten minä uskoisin, että tässä on niin kuin tavallaan lakimuutosten osalta vasta ensimmäinen erä käyty loppuun, ja nyt on sitten puoli aika, ja kohta alkaa sitten seuraava rutistus siitä, että millainen tämä uusi laki tulee olemaan. Ja uskoisin, että näitä samoja asioita, mitkä tässä työryhmäraportissa ja sitten myöhemmin tässä lakiehdotuksessa ovat olleet, niin kyllä edelleenkin on sitten käsittelylistalla, kun siirrytään eteenpäin asioissa. Että minä puhun aika paljon tämän, tai puhunkin tämän tiedonhallintalakin ehdotuksen pohjalta siitä, että mitä tämä näyttää. Tämähän ei ole suinkaan ensimmäinen suuri muutos tämä tiedonhallintalaki, eikä myöskään sitten tuleva arkistolaki, että meillä on tähän mennessä ollut kolme arkistolakia. Ensimmäinen oli vuodelta 1939, ja siinähän ajatuksena oli se, että kun oltiin hyvän huolissaan siitä, että aineistoa ei säily, ja se oli huonosti hallinnassa, niin pääasiallinen määräys oli se, että asiakirjoja saa hävittää ainoastaan kansallisarkistolupapuutta. Ja ajatus oli silloin siis tuo, että ainoastaan arkistolaitoksen luvalla tai kansallisarkiston luvalla saa hävittää. Silloin tietysti puhuttiin valtion arkistosta. Ja tämä ilmeisesti jäi jossain määrin kuoleeksi kirjaimeksi, tämä vuoden 1939 laki. Kun tiedätte, mitä historiassa tapahtui 1939 ja seuraavina vuosina ja sen jälkeen jäljenrakennusvuosina, niin on ymmärrettävä, että Suomella oli ehkä muutakin mietittävää kuin arkistot. Ja olen saanut sen kuvan, että ilmeisesti valtionarkisto oli aika halunnut käyttää niitä valtuuksia myöskin, mitkä tuossa laissa oli annettu. Sitten 1982 tapahtui tämä suuri muutos, eli tuli tämä uusi arkistolaki, kun se ryhtyi vaatimaan arkiston muodostussuunnitelmia. Ja siinä vaiheessa sitten siirryttiin sille kannalle, että nämä suunnitelmat lähdetään valtionarkistolle ja se sitten hyväksyy suunnitelmat. Eli käytännössä valtionarkisto hyväksyy sitten kaikkien aineistojen kaikki säilytysajat tuon lakimuutoksen jälkeen. No, aika pian huomattiin, että tässä on vähän liikaa työtä yhdelle virastolle, ja se pystyy kaikkea tätä hanskaamaan, ja muutenkin haluttiin vähentää byrokratiaa, joten 1994 siirryttiin taas uuteen käytäntöön, jossa kansallisarkisto päättää pysyvästä säilyttämisestä ainoastaan. Ja sillä maailmassahan me nyt tälläkin hetkellä olemme. Nyt tässä tiedonhallintalaissa oli ajatuksena se, että kansallisarkisto antaa lausunnon, ja sitten tämä tiedonhallinnan neuvottelukunta antaa sitten kestä lopullisen päätöksen lausunnon pohjalta. Että se olisi ollut seuraava muutos. No, otsikossa oli se, että puhun suurista muutoksista EU-lainsäädännön varjolla, ja sillä minä viittaan siihen, että tämä EU:n GDPR, tietosuoja-asetus, niin sehän on hyvin muuttamassa tavallaan sitä mentaalista maailmaa, jossa me tällä alueella toimitaan.
Ja sitä kautta sitä, meillä on tulossa vähän toisenlaisia ajattelumalleja ja toimintatapoja kuin mitä sitä on kuulunut tälle alalle tähän saakka. Ja se näkyy erittäin selvästi, kun puhutaan terminologiasta. Eli jos ajatellaan perinteistä suomalaista terminologiaa, niin sehän lähtee siitä, että asiakirja kuuluu arkistoon heti, kun se on laadittu tai vastaanotettu. Ja tässä perinteisessä suomalaisessa ajattelumallissa on myös lähdetty siitä, että arkistointi on analogista asiakirjan liittämistä arkistoon ja digitaalisessa ympäristössä sitä vastaa sitten talteenotto, siis jossa data tallennetaan asiakirjan järjestelmään, niin siihen liittetään metatietojen avulla, sitä pystytään hallitsemaan ja ymmärtämään ja tulkitsemaan. Tämä on sitten talteenotto ja arkistointi. Ja jos tämä nyt tiivistää sitten tämän suomalaisen perinteisen ja myöntääkseni siis pohjoismaisen perinteisen lähestymistavan, niin Jari Lupik on sen kaalisti sanonut, että asiakirja arkistoidaan tuoreena. Se on meidän perinteinen linja. Tästä me lähdemme. No nyt sitten kun katsotaan, mitä tuota maailmalta on tulossa nyt sitten näiden lakimuutosten myötä, niin tämähän ei suinkaan ole se tapa, jolla käsitteitä käytetään muualla maailmassa. Joskus katsoo Tampereella kunnan opettajana pienellä katoitella tätä kirjastomaailmaa, joka on niin yksinkertainen ja selvä. On kansainvälinen toimintatavasta, jota varsin samassa Nordic-suurin piirtein katkolla käytössä. Termeistä puhutaan ihan samalla tavalla. Ei tarvitse keskustella naapurimaan kollegan kanssa siitä, että mitä julkaisu tarkoittaa meille. Teillä meillä se on tätä. Mutta arkistollallahan kaikki on aivan toisin. Me ollaan niin sidoksissa näihin paikallisiin kieliin ja paikallisiin traditioihin ja hallintokäytäntöön ja muihin, että meillä on tämmöinen kansainvälinen yhteisymmärrys jo mitenkään itsestänsä päin. Eli jos me katsotaan sitten anglosaksista maailmaa, Yhdysvaltoja ja nykyisin myöskin Britanniaa, ei mikään Australia, mutta kuitenkin siis Iso-Britanniaa ja Yhdysvaltoja ja Kanadaa, niin siellä arkisto on ainoastaan ne asiakirjat, joita säilyttää niiden pysyvän arvon vuoksi kulttuurihistoriallisen tarkoituksen tutkimuksen käyttöön. Jos katsot jotain Clint Eastwood-leffaa, niin kun Clint menee katsomaan poliisilaitoksen arkistoa, niin hän ei suinkaan mene arkistoon files, vaan hän menee katsomaan files tai records. Hän ei mene katsomaan arkistoa, koska arkisto by default ole niin kuin lähtökohtaisesti on jotain sellaista, että poliisi ei enää tarvitse. Se on tarpeetonta vanhaa kamaa, joka on siirretty pois viranomaiselta, koska se on sille tarpeetonta. Tämä on siis sääntösaksinen lähestymistapa. Ja nyt kun katsotaan GDPR, joka käyttää näitä käsitteitä, niin kuin nosti, niitä usein tehdään, niin niitä eksplisiittisesti määrittelemättä, niin siellä käytetään arkistoa ihan samassa merkityksessä. Arkistointi tarkoitus tarkoittaa tieteellistä tai historiallista tutkimustarkoitusta tai jotain tällaista vastaavaa tutkimuskäyttöä. Ja näin kun katsoo tätä suomenkielistä käännöstä, mikä tässä on yhdessä pykälässä niin tiivistettynä, niin musta tässä on tehty kyllä käännösvirhe. Se englanninkielinen teksti, jos tämän ymmärtää, että tämä ei suinkaan ole suomalainen tapa käyttää arkista termiä, ja taisi nyt kääntää toisella tavalla. Moskosin näin, että tässä on niin tehty asiantuntematon käännös, ja nyt se tulee sitten kiinaamaan tätä alaa tulevina vuosikymmeninä, jos huonosti käy, koska näyttää siltä, että tämä on sellainen taistelu, joka on hävitty jo. Ei saada niitä käsitteitä enää väännettyä uuteen uskokantoon, kuinka haluttaisiin. Tämä näkyy sitten siinä, että kun katsotaan ehdotusta tiedonhallintalaiksi, niin siellä puhutaan näin, että tässä laissa tarkoittaa arkistoinnilla viranomaisesta toiminnassa syntyneiden tietoaineistojen tai nimenomaisen siirtämistä tietovarannosta arkiston kulttuuriperinnön säilyttämistä tieteellistä ja historiallista tutkimusta varten. Eli jotain ihan muuta kuin miten me ollaan tähän mennessä käytetty näitä käsitteitä ja termiä. Ja tämähän on tietysti erittäin onnetonta siinä mielessä, että jos miettii vaikka, että mitä uusille alalle tuleville ihmisille koittaa opettaa, niin heille täytyy varmaankin kertoa tämmöinen double speak, että laissa puhutaan näin, mutta kyllä normaalisti tarkoitetaan termeillä jotain muuta. Ja mä uskon, että meidän täytyy kaikkien ehkä tuttua tähän muutenkin, koska olen sen verran nyt näistä asioista keskustellut, että näyttää olevan hirveän vaikea puhua nyt sitten enää viranomaisten tiedonhallinnasta syyllistymättä lain rikkomukseen siinä mielessä, että puhutaan lain vastaisesti. Jatkossa. Tämän käsitteen takana on minusta vähän suurempia asioita kuin pelkästään termit. Se kysyisi pelkästään ihan sanoista, koska sitä kautta voi hiipiä muitakin asioita tänne meidän toimintaan.
arkistopuolellahan on hirveän vähän mitään eksplisiittisiä teorioita, mutta jos teoriasta puhutaan, niin mainitaan aina kaksi. Eli elinkaaren mallit ja provenienssiperiaat. En puhu provenienssiperiaatteista mitään, mutta elinkaaren malleista kyllä. Eli meillähän on kaksi tapaa niin jäsentää sitä, että miten aineistot tavallaan elää, mikä on niiden elinkaari ja miten ammattilaiset niihin tälle kaarelle asettuu. Ensimmäinen on tämä perinteinen elinkaarimalli, joka on juuri Yhdysvalloissa ja Pohjois-Amerikassa erityisen paha. Siinä mä ajattelen, että on kaksi aluetta, on asiakirjahallinto ja arkisto, ja ne menee juuri sitten tavallaan tämän käsitteellisen jaon mukaisesti. Ensin tulee asiakirjahallinto, se pitää huolta siitä tiedosta, kun se laaditaan, se vastaanotetaan, se organisoi sen jollain tavalla, tekee hakemistoja, indeksoi, järjestää, mitä vaan. Sitten se säilyttää, se ei ole mitään archivingia eikä preservationia, se on maintenancea, ja antaa käyttöön. Ja sitten kun se ei enää tarvitse sitä, niin sitten tekee säilytysajan mukaiset toimenpiteet. Mikä tarkoittaa, että heitetään pois tai skipataan näin arkistolla. Se on tämä ensimmäinen vaihe. Sitten alkaa arkiston vaihe. Arkisto alkaa katsoa tätä aineistoa ja miettiä, että tarvittaisikohan me tuota, mitä me tuosta halutaan. Sitten aineistotaan vastaan, jos otetaan, se kuvaillaan, laaditaan hakemistot. Sitten sitä säilytetään, termi on eri, se ei ole enää maintenancea, ja annetaan tutkijoille käyttöön. Eli tässä on kaksi eri vaihetta, jotka voi periaatteessa toimia toisistaan ihan erillään. Arkisto alkaa miettiä asioita vasta siinä vaiheessa, että aineisto tulee arkistoon, ja asiakirjahallinnon näkökulmasta kaikki päättyy siihen, kun tuo ranssi nuori tuolla on viimeinen on ohitettu. Ja tähän, perinteisesti tähän ajatteluun kuuluu myös sen, että arkisto ei saa hirveästi vaikuttaa tuonne asiakirjahallinnon puolelle, koska silloin se on se häntä, joka heiluttaa koiraa, niin kuin sanota kuuluu. Suomessahan ei ole koskaan ihan tässä muodossa tätä mallia tunnustettu, mutta jos katsotaan meidän oppikirjoja, niin sieltä löytyy tämmöinen suomalainen lifecycle rastaan malliksi, sitä ei voisi ehkä kutsua, kuinka moni muistaa nähdensä tämän Pirkko Rastaan oppikirjan ja tämän mallin siellä. No niin, perinteet elää kyllä, aika monet tuntevat tämän. Ja tämähän on hyvin pitkälti samanlainen, eli siinä on kolme vaihetta, jossa aineisto hiljalleen menee niin kuin tuolta alusta kohti sitä loppupäätä ja se muuttuu sille aineiston synnyttäneille organisaatioille koko ajan tarpeettomaksi ja tuolla lopussa se on sitten vaan tässä tutkimuskäytössä. Me ollaan aina sanottu, että vaikka meillä on tämmöistä mallia opetettu, niin me ollaan kuitenkin oltu ei ihan panamerikkalaisella linjalla, mutta ja kyllä se tietysti monissa suhteessa pitääkin paikkansa. Tässä on kuitenkin se huoli, että nyt kun tämä lainsäädäntö tavallaan eksplisiittisesti lähtee nyt erilaisesta jäsennyksestä siitä, minkälainen on tämän aineiston kaari ja mikä on tavallaan meidän alan ammattilaisten rooli siinä, niin silloin tullaan sitten kokemaan vähän selkeämmin näitä ongelmia, jotka tähän kaareen puuttuu. Eli tässähän on tämmöinen yksisuuntainen kehityskulku, jossa aineisto menee koko ajan yhteen suuntaan. Ensin se on hyvin aktiivisesti käytössä, sitten se on vähemmän käytössä, sitten se on ihan passiivisesti käytössä ja näin. Ja se menee koko ajan kun juna sinne yhteen suuntaan ja se ei koskaan niin ole missään osassa sen yhdessä tilassa. Se ei koskaan palaa taaksepäin tuossa kaarella mihinkään aikaisempaan vaiheeseen ja siellä alkupäässä on toisenlaiset ihmiset, jotka vastaa siitä kuin siellä loppupäässä. Alkupäässä on asiakirjahallinnon ihmiset ja loppupäässä on sitten arkistonhoitajat ja nämä kaksi ryhmäähän ei Yhdysvalloissa välttämättä puhu keskenään. Lukee eri lehtiä, ne on eri yhdistyksissä, ne saa eri koulutukset ja näin poispäin. Siinä on kaksi eri ammattikuntaa. Ja tässä on ainakin, voisi ajatella, että meillekin, että saattaa tulla vähän samanlaista ajattelua. Eli tämä lainsäädännössähän tämä tontti nyt jakaantuu aika selvästi kahtia, jos nämä linjaukset toteutuu. Ja sitten arkistot tietysti marginalisoituu organisaation kannalta, koska ne on sitten se joku turha lisä siellä lopupäässä, joka ei enää sille organisaatiolle relevantti. Se on minusta huonoa kehitystä, koska tämä sopii erittäin huonosti digitaalisen ympäristön tähän malliin siirtyminen, koska nimenomaan digitaalisessa ympäristössä tämä pitkäaikaisselityksen tarpeet täytyy ottaa huomioon alusta alkaen ja täytyy ottaa huomioon myös tämä tiedonhallinta sinähän sen loppuun saakka, sen arkistovaiheeseen saakka, jos halutaan sen toimintaan. Eli me oltaisiin voitu tietysti tehdä jotain muitakin, tai oltaisiin voitu toivoa, että tämä mallinnus, joka tuolla lainsäädännössä tulee, että se olisi ollut vähän toisenlainen. Vaihtoehtohan on tämä australialainen jatkumomalli, jossa voi ajatella, että se on tämmöinen tikkataulu, jossa tässä keskellä tapahtuu jotakin, siitä jää jälki, ja sitten sitä eri kehät käyttää sitä aineistoa, siellä on yhteiskuntaa, organisaatiota, yksikköä,
siellä on eri merkityksiä tavallaan näillä eri akseleilla, mutta se aineisto ei suinkaan ole niin kuin jossain vaiheessa yksinään, vaan se samanaikaisesti on sekä kulttuuriperintöä mahdollisesti että organisaatiolle tärkeää. Ja se voi olla ensin vaikka organisaatiolle tärkeää, sitten myöhemmin vaan kulttuurisesti tärkeää, ja taas se voi saada uudelleen relevanssia sille organisaatiolle. Eli tässä ei tehdä sellaista ajallista ajatusta, että on tämmöisiä eri vaiheita, vaan operoidaan koko ajan tälle koko kehälle. Ja tämähän on ollut niin paljon parempi suunta. No, tietysti näitä asioita voidaan jäsentää monella tavalla. Ja onhan Suomessakin ollut sellainen aika, jolloin me pohdittiin tätä terminologiaa, että mikä se oikein on. Ja näyttää siltä, että 30-luvulla oli vähän sellaisia ajatuksia, että me oltaisiin käytetty arkistotermiä juuri niin kuin tässä lakiehdotuksessa käytetään. Eli silloin arkistovaltuuskunta esitti, että arkistosana pitäisi varata vain tietyille erityislaitoksille arkistoille ja keskusarkistolle ja niin valtionarkistolle, ja sitten viranomaisilla esimerkiksi ei olisi arkistoja lainkaan, vaan heillä olisi kirjaamoja. Eli tämmöinenkin mahdollisuus olisi ollut olemassa, mutta se olisi ollut hyvä, jos tähän olisi tarttu silloin 80 vuotta sitten sen sijaan, että se tulee nyt tällä tavalla, kun meillä on hyvin vakiintuneet käyttöönnöt, vakiintunut kirjallisuus ja kaikki muu tässä vaiheessa. Toinen asia, joka minua tässä terminologian alla huolestuttaa tässä lainsäädännössä, on se, että miten viranomaisten asiakirjahallintaa nyt jatkossa tuetaan. Niin kuin tiedätte, niin se tukihan on tuolla viranomaisissa ollut aika vähäistä siinä mielessä, että tässä sanotaan näin, että jos organisaatiossa on haluttu tehdä jotain asioita, jotka ei välttämättä ollut hirveän helppoja, tai joihin on liittynyt vastarintaa, niin silloinhan on aina voitu vedota arkistolakiin. Ja nyt kun ei tiedä, mitä näin lain kohtalo tulee olemaan, niin, ja varsinkin silloin, että tämä tiedonhallintalakiesitys oli voimassa, jolla arkistolaki olisi kokonaan kadonnut, niin se oli aika huolestuttava asia. Toinen asia, joka minua huolestuttaa, on kansallisarkiston asema, koska se on kuitenkin ollut se perinteisesti johtava asiantuntijaorganisaatio Suomessa, jos mennään, sanotaan, 40-50 vuotta taaksepäin ajassa, niin paljon missään muualla ei ollutkaan koulutettuja ihmisiä siihen aikaan. Eli meillä on hyvin pitkä historiallinen juuri tällä arkistolaitoksen kansallisarkiston vahvalla asemalla, kuten muissakin Pohjoismaissa. Sitten kansallisarkisto on ollut se, joka on perinteisesti kouluttanut ihmisiä. Sillä oli pitkään monopoli, missä on täydellisesti tähän koulutukseen. Sieltä on tullut se vähäinen kirjallisuus, mitä meillä on suomen kielellä saatavilla. Ja määräykset ja ohjeet ja myös tämmöinen sähköisen asiakirjahallinnan kehittäminen. Eli nyt kun tässä näyttää olevan ilmassa sellaista henkeä, että kansallisarkistolta viedään niin tämmöistä määräysvaltaa ja normatiivista valtaa ja joka suhteessa toimintatonttia pois, niin kyllä se minua huolestuttaa, että miten viranomaisessa voidaan sitten toimia, jos tavallaan semmoinen eksplisiittinen tuki lainsäädännössä puuttuu sille, mitä arkistosektorilla tehdään, ja sitten myöskään ei ole enää tämmöistä vahvaa virastoa, jolla on tavallaan voisi olla se auktoriteetti, joka ohjeistaa ja määrää. Eli tämä on semmoinen asia, jota minusta olen itse huolissani. Sitten se, mikä huolestuttaa, on myöskin tämän arkistonmuodostussuunnitelman, tiedonohjaussuunnitelman, arkistointisuunnitelman, tiedonhallintasuunnitelman, millä nimellä sitä puhutaankin. Sen kohtalo, koska sitähän on lainsäädännössä tähän saakka vaadittu ja nyt näyttää siltä, että sitä ei mahdollisesti enää tulisi olemaan. Tämä on minusta aika tärkeä kysymys myöskin, koska sehän on ollut meillä ammatillisesti hyvin keskeinen työväline, silloin kun puhutaan asiakirjahallinnasta. Se on palvelut sekä organisaatioita ja se on palvelut myöskin niin kuin kansallisarkistoa. Ja sitten siitä on muodostunut sellainen silta minun nähdäkseni tavallaan tämän alkupään ja loppupään välillä. Eli oletpa tehnyt mitä tahansa tässä elinkaaren eri vaiheissa, missä tahansa se niin kuin päässä viranomaisessa tai valtionarkistossa tai kansallisarkistossa, niin kaikkia on yhdistänyt se, että niin jollain tavalla operoi tämän saman suunnitelman kautta, jäsentää maailmaa sen kautta, pyrkii siihen, että se suunnitelma toimii. Se on ollut sellainen asia, joka yhdistää nämä päät. Ja nyt sitten, jos se jollain tavalla katoaa, mikä on ainakin potentiaalisesti olemassa, niin riski, niin tällaisia asioita rikkoutuu sinne. Se on asia, joka minua huolestuttaa.
Tämä se fakta, että tämä ANSSia nyt enää vaadittaisi lainsäädännössä, niin en oikein ymmärrä, mihin tämä perustuu. Ylipäänsä tämä lakiehdotus oli mun mielestä huonosti valmisteltu siinä mielessä, että jos ajatellaan tätä asiakirjahallinnan sektoria, niin siinähän ei oikeastaan ollut minkäännäköistä vaikuttavuusarvioita siitä, että mitä tästä seuraa tälle alueelle, eikä siinä myöskään ollut mitään perusteluja sille, minkä takia käytäntöjä tällä alueella pitää muuttaa. Että jos me esimerkiksi halutaan luopua AMSSeista, niin silloin mun mielestä sitä sen sijaan jonkinnäköinen selvitys tai keskustelu siitä, että tarvitaanko me niitä, miksi me tarvitaan, miksi me ei tarvita, minkä sisältöisiä ne pitäisi olla, ja vasta sitten pitäisi syyttyä lainsäädännössä tekemään tällaisia muutoksia. Nyt tässä tapahtuu asioita ilman, että oikeastaan tietää, miksi ne on tulossa ja onko ne seuraavat taattomia vai aiottuja. Tässä lakiehdotuksessa oli sinänsä ihan hyvä ajatus siitä, että integroitaisiin näitä eri tietohallinnon ammattilaisia, koska meillähän on monia eri ammattiryhmiä, jotka toimii tällä samalla tontilla vähän eri näkökulmista. Ja siinähän oli tällainen ajatus, että nämä suunnitelmat, erilaiset kuvaukset, tietohallinnon kuvaukset yhdistettäisiin. Eli otettaisiin tietojärjestelmäselosteet, joita on tehty jokseenkin tällaisella tietosisällöllä. Sitten otettaisiin kokonaisarkkitehtuurikuvaukset, jotka on sitten jotain tässä kehikkokossa. Ja tehtäisiin sitten tiedonhallintamalli, joka olisi näistä asioista toimintaprosessista, tietovarannosta tai näistä järjestelmistä. Ja AMSSistahan siellä ei sanottu mitään suoraan, sanottiin kyllä, että on määriteltävä toimintassa syntyneen tietotaimista ja niissä sellainen asiakirjojen tietojen säilytysaika, mikä sinänsä oli ihan positiivista. Mutta sitten ajatus oli se, että kaikki nämä edelliset integroidaan sitten arkistomuodostussuunnitelman kanssa sitten tässä mallissa jollain tavalla. Mulla on aika huono käsitys siitä, että missä määrin tämän lakiehdotuksen laadinnassa nyt oikein ymmärrettiin sitä, että mitä tällä alalla tehdään. Nämä suunnitelmathan ovat, niin kuten tiedätte, niin hirveän laajoja ja seikkaperäisiä, että yliopiston suunnitelma on 300-800 sivua riippuen siitä, että millaisella tiedolla se tulostetaan. Ja sisältöön ei tarvitse mennä, koska sen tunnette, mutta kiinnittäisin huomiota siihen, että kun valtiovarainministeriö vastasi palautteeseen, joka annettiin tästä ehdotuksesta, niin siellä sanottiin näin, että tiedonhallintamalliin ei ole tarkoituksenmukaista sisällyttää laissa säädettynä vaatimuksena tietojärjestelmien vaatimusmäärittelytasoisia kuvauksia, kuten tiedonohjaussuunnitelma. No, minusta tämä ei ole kyllä mikään vaatimusmäärittelytasoinen kuvaus. Mä en oikein ymmärrä, mitä, onko valtiovarainministeriössä ymmärretty yhtään, mistä ne puhuvat. Mä olen ihan samaa mieltä, ei siellä ole ymmärretty. Ja mä tiedän kyllä, että tässä on ollut hyviä ammattilaisia näissä työryhmissä, jotka on tehnyt sitä lakiehdotusta, mutta on ihan ilmeistä, että heitä vaan ei ole kuultu. Eli ei voi olla kovin tyytyväinen. Tämä integrointi sinänsähän on ihan hieno juttu, mutta mä en oikein ymmärrä, miten se tapahtuu. Nämä on tehty nämä kuvaukset eri käyttötarkoituksissa, ne on tehty eri näkökulmista, ne on tehty eri käsitteistöllä. Ja kukaan ei ole selvittänyt, että miten tämä integrointi tapahtuu, mitä siinä konkreettisesti on tuloksena, millaiset vaiheet siinä on, mitä sitä pitää ottaa huomioon, mutta sitten laissa kuitenkin ryhdyttäisiin vaatimaan sellaista. Ei tämä mun mielestä ole mitenkään mahdollinen toimintakulma. Ja sitten kun tämä aikakin annettiin, että 15 kuukautta riittää, niin ihmettelen kovasti, miten se olisi mahdollista. Kun tietää varsinkin, että näiden arkistomuodostussuunnitelmien uusimiseenkaan ei riitä aikaa. Puhumattakaan siitä, että sisällöllisesti vielä integroitaisiin johonkin muuhun kuvaukseen, niin ei minusta ole kovin realistinen kuljetus. Sitten tämä arkistointitarpeen määrittäminen lainsäädännössä, niin se on ilmeisesti asia, johon me ollaan menossa, eli laissa täytyy olla peruste sille, että tietoja säilytetään, mutta kuinka paljon siellä täytyy sitten olla niin kuin määriteltynä sitä, että millaisia ne aineistot ovat ja millaisia ne eivät saa olla, niin minä olisin siinä itse kyllä aika varovainen.
Mun mielestä kun katsoin sitä lakiehdotusta, niin siinä oli minun tulkintani mukaan aika vahvasti olemassa semmoinen hyvin vanhahtava näkemys siitä, että mikä, niin kuin mikä on arkistoitavaa, mikä on arvokasta. Että se on sitä, kun viranomaiset tekee jotain toimintasuunnitelmia tai tärkeät ihmiset tekevät tärkeitä asioita. Niin silloin sitä syntyy jotain, mikä pitää säilyttää. Mutta sitten tämmöinen yksityisen henkilöön liittyvä, niin se ei ole sellaista, joka olisi tarpeen jäädä talteen. Ja ylipäätään tämmöinen tilastollinen, mitä taas saattaisi niin riittää yleensä yhteiskunnan kuvaukseksi, kun katsotaan sitä myöhemmin. En pidä tätä mitenkään oikeana, mutta se ei vastaa sen enempää tutkimuksen tarvetta. Eikä se vastaa myöskään, että miten arvonmääritystä mun edäkseni tällä lailla on pyritty tekemään. Mehän pyritään tekemään semmoista, jättämään jälkeen sellaista dokumentaatiota, joka jollain tavalla tiivissä muodossa kuvaa yhteiskuntaa eri näkökulmista. Ja silloin se, että me ruvetaan laissa niin kuin linjaamaan, että tollainen on tärkeää, tollainen on vähemmän tärkeää. Mä pelkään, että se johtaa aika tämmöiseen mekaaniseen toimintaan, jossa voi helposti tapahtua virheitä, mutta mikä on juridisesti hyväksyttävissä, koska kerranhan perustelussa on mainittu, että tällainen säilytetään, niin silloin se on tärkeää ja tuotoinen ei. Ja tässä pitäisi olla enemmän harkintavaltaa. Tässä voin kertoa sellaisen anekdootin 70-luvulta, se on julkaistu arkistosarjassa, että mitkä sen uskaltaa kertoa. Sota-arkistossa, tai anteeksi, puolustusvoimissa tehtiin. No en itse asiassa muista, oliko se puolustusvoimissa, mutta kuka tapaa sota-arkistonhoitaja Syrjö kertoo tuosta kirjoituksessaan. Joku oli soittanut kansallisarkistoon tai silloin se valtionarkistoon ja kysynyt, että kun täällä on näitä esittelylistoja ja päätöksiä, niin pitääkö ne molemmat säilyttää. Ja siellä toisessa päässä oli henkilö, joka tiesi, että päätökset on tärkeitä ja esittelylistat eivät tärkeitä. Joten hän sanoi, että esittelylistä voi häivittää, mutta päätökset pitää säilyttää. Ja näin tehtiin. Sitten myöhemmin mentiin katsomaan niitä päätöksiä ja niin sanottiin vain, että päätetään esittelylistan mukaisesti. Eli tässä on semmoinen terveen järjen käyttö ja semmoinen, että voidaan soveltaa asioita, niin erittäin toivottavaa. En kannata mitään kovin mekaanisesta lähestymistapaa. No niin, tämä tiedonhallinnan lautakunta, joka tulisi nyt sitten neljänneksen vartijaksi, niin minun nähdäkseni sillä nyt ei ole kyllä riittäviä resursseja selviytyä tehtävästä, mikä sille tulisi. Että jos sinne tulee yksikin ansi 800 sivua selattavaksi tämän ryhmän kokoukseen, niin en usko, että sinne pystytään mitään järkevää sanomaan aikaan. Eli mun nähdäkseni tämä olisi sellainen ylimääräinen hallinnollinen kerros, joka ei ole asiallisesti tuisi mitään hyötyä. Paitsi että voi ajatella, että tietyllä mielessä tästä voisi olla jotain iloa kyllä. Tilanne on minun mielestäni nyt se, että me ollaan siirtymässä vähän sellaiseen uuteen maailmaan, jossa ei enää riitä se, että asiantuntija siellä Rauhankadun kammiossaan tekee päätöksen siitä, että tämä on tärkeää ja sitten muu yhteiskunta sitä noudattaa, vaan sitä ruvetaan haastimaan yhä enemmän sekä juridisiin perustoihin että taloudellisiin perustoihin, että onko tämä järkevää ja onko tämä tarpeellista. Ja silloin voisi ajatella tietysti se, että tämä pysyvästi arvokkaan aineiston määrittäminen, jos se tapahtuisi sellaisella tavalla, joka on läpinäkyvä ja jossa on eri tahoja mukana, niin silloin se sitouttaisi yhteiskuntaa siihen laajemmin ja tekisi näistä päätöksistä myöskin hyväksyttävämpiä niin koko yhteiskunnalle, jolloin niitä olisi helpompi puolustaa vaikkapa sen vaatii resursseja tai jos mennään jonkin oikeusasteeseen. Että Hollannissahan käsittääkseni on tällainen systeemi, että siellä on tehdään tämmöinen säilyttämispäätös, arkistointipäätös, siis tämän nykyisen tulevan lainsäädännön termein, niin sen julkaistaan tuolla valtionarkiston sivulla. Sitten se menee muistaakseni jonkin, että kaikki voivat sitä kommentoida tässä vaiheessa. Sitten se menee jonkin neuvottelukuntaan, joka käsittelee tämmöisiä kulttuuriasioita. Ja tämän jälkeen se menee sitten ministeriön päätettäväksi. Ja vasta tämän kolmannen vaiheen jälkeen se julkaistetaan, niin se tulee tämmöinen virallisessa lehdessä julkaistu määräys. Ja okei, tämä on ehkä byrokraattista, tämä on ehkä hankalaa, mutta siinä on se hyvä puoli, että kun kaikki ovat tavallaan voineet olla siinä mukana, niin ei aika kukaan voi sanoa, että eikö yleisesti katsottaisi, että tämä aineisto on tärkeä ja se on merkittävä. Eli ehkä tällainen puoltaisi jonkinnäköisen lautakunnan toimintaa tuolla huipulla, mutta muuten en näe hirveästi hyötyä tästä tiedonhallinnan lautakunnasta. No sitten lopuksi, mitä tämmöistä tarkoittaa alan opetukselle, kun yliopistossa joudun tätä opettamaan.
Tämä on aika epäselvä tilanne. Niin kuin mä sanoin, niin näissä perusteluissahan ei hirveästi ole selitetty, että minkä takia nämä muutokset ovat tarpeen. Ainakaan minä olen vakuuttunut, jos sillä jotain lauseita olikin tähän suuntaan. Minkä takia meidän täytyy niin kuin tavallaan poistaa näitä arvostamossuunnitelmia, niin pakollinen vaatimuksen pakollisuus. Minkä takia meidän täytyy niin kuin siirtää kansallisarkistoa vähän enemmän sivuun tässä arvomäärityksessä. Et mikä on tavallaan se ongelma, johon tässä on haettu ratkaisu? Mä en oikein ymmärrä sitä. Meidän pitäisi ensin, ja toivottavasti näin käy, kun tulevaa arvostoa käytetään valmistelemaan, meidän pitäisi ensin niin kuin puhua siitä, että okei, mikä tässä on ongelma ja mitä me halutaan korjata, ja sitten keskustella se, että miten me päästään siinä sitten parhaiseen ratkaisuun. Että alan perustethan on edelleen samat. Ihan riippumatta sitä, mitä lainsäädäntö sanoo ja millaisella termillä me puhutaan, niin meillä on tietty tehtävä tässä yhteiskunnassa, eikä se muutu sitä yhtään miksikään, vaikka lainsäädäntö tekisi sitä tai tehtävä. Mutta kokonaisuutena tämä suunta, mitä tässä ollaan liittynyt, niin on minusta aika hankala, koska se rikkoo sellaisia toimivia rakenteita ja käsitteitä ja käytänteitä ilman, että on sitten selvyyttä siitä, että mikä on sitten se tuleva maailma, jossa me toimittaisiin sitten, kun nämä vanhat rakenteet on pois. Että okei, mä esimerkiksi voin tällä hetkellä sanoa opiskelijoille, että arvostamossuunnitelmia pitää tehdä, ja ne on sitten tällaisella sisällöllä ja tämmöisellä vaiheella, vaan päästään sitten näihin suunnitelmiin. Mutta jos niitä ei enää varitakaan, mitä te oikein teette siellä? Kertokaa mulle, mitä me opetan opiskelijoille? Mä tiedän. Mitä mä puhun niille? Mitä termejä mä puhun? Että mä saan käyttää sen arkiston, mä oon ihan hukassa. Eli tästä johtaa semmoisen aikamoiseen epäselvyyteen ja myös tietysti uudistustarpeeseen, koska saman tienhan meiltä hyvin paljon tämmöistä oppimateriaalia ja muuta alkaa vanhentua, jos ei enää tiedetä, että toimitaan usein pahalta päin. Eli kaikkiaan, jos me halutaan tätä alaa uudistaa niin lainsäädännössä, niin se sitä pitäisi valmistella mun mielestä vähän paremmin ja laajemman keskustelun pohjalta. Ja jos me halutaan tietoammattilaisten yhteistyötä lisätä, niin sekin on hyvä tavoite, mutta sitten pitäisi lähteä ehkä ihan toisella tavalla kuin siitä, että ruvetaan lainsäädännössä vaan vaatimaan. Kyllähän meillä tietysti tarvitaan uudistamista ja tarvitaan edelleen menoa. En mä sillä tavalla vastaan muutoksia, mutta haluaisin vaan, että ne on pohdittu ja tiedetään kaikki, että ne on hyviä muutoksia sitten, kun ne tulee. Että esimerkiksi arvon määritystä minusta me voitaisiin ajatella sitä toisella tavalla. Voitaisiin miettiä, että tarvitaan dominansseja ja pitääkö niin olla tuollaista. Mutta sitä pitäisi ensin miettiä, niin ryhdytään tekemään niitä. Kiitos. Tosiaan kiitos Pekka Henttiselle. Ja nyt on aikataulussa semmoinen haaste, että kello 14 on vuoden arkistoteon julkaisu, että se vähän tuossa niin rajoittaa tätä keskustelua. Että jos sopii, niin yksi kysymys ainoastaan, lyhyt kysymys. Ja sitten ehkä tämän päättämisen kysymys. Siellä. Tämä on Esa Jelä-Eskolaisessa. Minulla on dystopian kysymys. Näyttäisä Pekka, että koko porukka menee uudelleen koulutukseen. Kaikki 40 vuoden aikana on opittu tietotaitoja normista ja kaikki ne vanhentunut taitoja. En mä usko. Siis, tässä aina muutokset on käytännössä sellaisia, että okei. En mä usko, että se mitään ihan niin radikaalia tapahtuu ainakaan kovin nopeasti, koska tässä, jos kuvitellaan, että tavallaan nämä vanhat asiat ja rakenteet sillä tavalla rokottuu ja toisaalta ei ole mitään toimivaa tilalle, niin miten silloin toimitaan? Luultavasti aika pitkälle samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Eli tämä lainsäädäntö jää ehkä vähän sellaisessa kuolleeksi kirjaimeksi, jos siellä edellytetään asioita, joita realistisesti mahdollisuus. Mutta pidemmällä aikavälillä kyllä tässä voi tietysti jotain tuollaistakin tapahtua. Eli mikä ne oppiminen päivän sama. Kiitos. Ja jälkeen.